Remo täällä. Ja tämä on viikon joukkue 35 ja viimeinen viikon joukkue video. Juuri sitä viikon joukkuetta varten tehtynä, mikä tällä kanavalla ikinä ilmestyy. Oi, onko haikeaa. Onhan tässä menty aika pitkään sieltä NHL 15 alusta, itse asiassa 14 lopussa. Oli periaatteessa jo jonkinlaista ihan keskeistä viikon joukkueen materiaalia, mutta sitten oikeastaan koko 15 viimeisiä 3 viikkoa lukuun ottamatta, ja sitten käytännössä tästäkin NHL 16 reilusti puolet, niin onhan tässä ollut. Katsojakunta on, se on monta sataa, kyllä vain. Ja jos aina jotain ekstra on ollut, niin yli 1000 on noussut. Esim. Toty, tai sitten joku pikkujuttu siellä taustalla. Jotenka on tässäkin. Mutta sinänsä tässä vaiheessa vuotta, niin tää ei oo vaan semmonen juttu, että mä nyt luistasin tästä ikään kuin jo velvollisuuden tunnosta. Vaan kyseessä on semmonen juttu, että nyt te pystytte löytämään edes jossain muodossa, ja itse asiassa aika pätevässäkin muodossa, sisältöä, keskeistä tilastosisältöä, mitä olennaisena osana näihin viikon joukkuevideoihin kuului, niin muualta netistä reaaliaikaisesti. Sitä siis kohta tähän viimeiseen viikon joukkuevideoon kerrataan nimet vielä sen viimeisen kerran. Tämän viikon joukkueen pelaajistoon lukeutuu Evgeni Malkin, Sidney Crosby, Jason Pominville, Artemi Panarin, Jason Spezza, Nino Niederreiter, Reed Boucher, Martin Furk, Josh Anderson, Christian Dvorak, Anthony Beauvillier, Timothy McGauley, Pakistossa, Jake Muzzin, Alex Petrangelo, Jared Spurgeon, Sami Vatanen, Tim Eriksson, ja Jakub Zboril maalissa. Ben Bishop ja Alexander Nedeljkovic. Tällä viikolla 5 Stanley Cup-korttia joukkueessa. Sen lisäksi Bishop uusittiin vielä tämän viikon joukkueen lisäksi myös uudessa korttiluokassa, eli NHL Awardsista, josta kortteja tulee siis ihan hullu liuta taas. Mutta ne tulivat vasta tänään käytännössä, kun nauhoitan tätä perjantaina siis. Ja nehän eivät kuulu enää tähän viimeisen viikon joukkueen sisältöön, vaan nämä kortit kuuluvat. Yhteensä siis reilut 50 korttia. Potkit palasivat takaisin yllättävän iloisella tavalla. EA teki nimittäin pienet tempaukset jokaisen Euroopan liigan voittajan suhteen. Tulee varmaan samat myös sitten tuolta noin niin CHL:stä ja AHL:stä, mutta kuitenkin. Joten näin olen myöskin Tapparan Patrick Laine sai oman korttinsa, joka maksaa 120 tonnia tällä hetkellä, mikä on aika hyvin, sanoisinpa näin. Mutta kaiken kaikkiaan, nyt siis pitää kerrata, että miksi tää on todellakin viimeinen. Tämä on viimeinen viikon joukkuevideo sen myötä, kun en ihan vielä tiedä milloin, ehkä se on jo ilmestynyt, kun tää video tulee julki, mutta sanotaan, että lähipäivien aikana, niin en voi mennä kauheasti pieleen tässä. Niin tulee tässä viimeisten kuukausien aikana yhä vain enemmän laajentuneeseen Hootplaza-sivustoon uusi ominaisuus, joka on lanseerattu kantaen nimeä HP-luokitukset, HP Ratings. Ja tässä on niiden selitykset. HP-luokitukset ovat suunniteltu auttamaan pelaajan arvioimisessa tai parhaiten soveltuvien pelaajien valitsemisessa joukkueeseesi. Ne on tehty vankalla ammattitaidolla ja eivät perustu alkuperäisiin sekä jokseenkin kyseenalaisiin HUT-korttistatsien laskukaavoihin. Jos tässä lukee, että kyseenalaisiin, niin saatte itse verrata sitä, koska tässä viimeisessä viikon joukkueen videossa mä myös tuun kertaamaan kaikki mahdolliset kertoimet, mitä on rakennettu tähän peliin sisään tai sitten muuten. Ootteko te kuullut jotain vastaavanlaista mun suusta aikaisemmin näissä videoissa? Etenkin viikon joukkueen videoissa saattaapi olla.
jatkuu. EA Sports NHL käyttää luokituksissaan aluetta 36-99, mutta me menemme pidemmälle ja näytämme HP-luokituksemme haarukalla 0-100. Sen lisäksi, että isomman alueen käyttö tuo enemmän tilaa luokitukselle, se myös siirtää kaikki arvot alemmiksi. Älä kiivastu, jos näet suosikki pelaisi HP-luokituksen olevan alhainen, luokitukset ovat vain isommassa mittakaavassa. Elikkä mitä tää nyt käytännössä siis tekee? Niin se hajauttaa nää HUD-korttistatsien takana olevat siis in-game statsit, jotka on sitten tietyillä eri kertoimilla määritetty, kun mitä tässä pelissä on ohjelmoitu näihin HUD-kortteihin ja näin ollen, niin sekä kokonaisuuden että just alkupäässä, just näiden tarkoituksena oli alun perin tehdä se vaan näille alakategorioille, niin luistelun laukuminen, kädet, taklaaminen, puolustus, sen lisäksi siellä on pelisilmä, sen lisäksi siellä on aloitukset, sen lisäksi siellä on maalivahdeille, näiden viiden lisäksi ihan vaan semmonen snipes-kategoria, joka, no kohta sitten kuulette lisää tästä, niin se hajauttaa sen välillä 36-99 olevat lukemat isommalle välille, ja tässä kaavassa, mitä tuo HP Ratings tulee käyttämään ja käyttää, niin siinä nollakohta on noin 53 tietämillä, koska sitä alempaa ei tarvittu nyt tässä tilanteessa. Jotenka siltä osin, niin jos miettii sitä, että mitä tää vastaa kaikista tarkimmin, mitä on näissä viikon joukkuevideoissa nähty, niin se on sitä ROV-kokonaisuutta. Mutta sitä ei ole periaatteessa nyt enää olemassa. Tässä videossa ei käsitellä mitään ROV-kokonaisuuksia. Näille pelaajille en ole antanut mitään ranking-pisteitä. Niistä varmasti kuulemme ehkä viimeistä kertaa. Tiedä siitä. Vaan tulen näyttämään niitä HP-kokonaisuuksia. Ja en siis niitä muita HP-statseja, koska siitä tulisi dioista vähän liian isoja ja kattavia. Nyt tähän paikkaan. Ja sen lisäksi mä tuun näyttää niissä dioissa vaan valikkokokonaisuuksia. Ja sit valikkokokonaisuudesta tulee sitten itsessään vähän lisää juttua tuossa kohta. Mutta miten tää tästä jatkuu? Niin, HP-luokituksien kaavat ovat erilaiset hyökkäjille ja puolustajille, kuten saatat huomata taulukosta alla. Tämä johtuu siitä, että hyökkäjiä ja puolustajia käytetään eri tavoilla. Toisin sanoen hyökkäjien ja puolustajien roolit ovat erilaiset. Käytä HP-luokituksia ja saa parempi kuva korttien ominaisuuksista. HP-luokituksien koostumukset näet taulukosta alla. Elikkä näin. Ja miltä se sitten näyttää? Näin käytännössä. Niin tämmöseltä. Just tälle potki Patrick Lainelle. Nyt on sanottava noista fonteista, mitä on tossa noitten HP-ratingsien kohdalla. Niin toi fontti nyt ei ole lopullinen, mä tiedän sen ainakin, elikkä tää on vielä beta-vaiheen fontti tossa noin. Mutta muuten niin se näyttää käytännössä tällaiselta. Se näkee alhaalla rivissä HP-luokitukset. Sit voi klikata, että näkyykö kaikki yksityiskohtaiset tätsit vai ei. Siinä on luistelun laukuminen, kädet, fyysisyys, puolustus ja pelisimä aloitukset noille. Sit sieltä näkyy, että voi klikata aina tosta oikealta, että mitä ovat HP-luokitukset. Sieltä tulee ne selitykset niille. Ja sitten tässä on itsessään se kortti. Ja sille laitettu nuo 100-prosenttiset pyörilät itsessään siihen niin hyvin kuin mitä se näyttää niille. Esimerkiksi tässä Laineen nämä statsit 89, 87, 85, 89, 88 on hajautettu, jos otetaan järjestyksellä luistelu, puolustus niin kuin HUTissa, alueelle 76, 75, 67, 87, 4. Ja sit siellä on vielä läntetty pelisilmä päälle 55 ja aloitukset 28. Elikkä huomaa, että nyt eroja alkaa löytymään ja HP-kokonaisuus 75. Tältä se siis tulee näyttämään siellä. Ja mitä näistä sisältää? Niin tässä on kertoimet kenttäpelaajistolle. Vasemmalla puolella hyökkäjät, oikealla puolella puolustajat. Jos nyt esimerkiksi verrataan vaikka niihin ranking-pisteisiin tässä, niin täällä ei taida millään ominaisuudella olla samaa kerrointa kuin mitä siinä oli. Koska nää on nyt vähän päivitetty. Elikkä mihille aikakaudelle nämä itsessään, ne on jo tietysti jo vähän vanhentunut, ei sitä voi mitään, että kyllähän ton systeemin luomisenkin menee aikaa, mutta tää on suunnilleen HUTin gameplayn suhteen ajoittuva siihen ennen helmikuun sisältöpäivitystä. Elikkä semmoselle, mitä gameplay oli HUTissa about tammikuussa. Joten kun mä myöhemmin käyn läpi noi valikkokokonaisuuksien vähän tarkemmin lasketut kertoimet, mitä mä nyt tässä on määritellyt lähiaikoina,
niin voitte verrata niitä siihen, että onks nää nyt sitten oikeesti, että vaikka nää nyt on tehnyt niinku yksityiset henkilöt, niin onko nää silti sitten mukamas huonompia kuin mitä EA on itsessään peliin ohjelmoinut. Esimerkiksi tuolla puolustuksen vaikutus hyökkäillä 10, puolustajilla 29. EA on ohjelmoinut ne peliin hyökkäillä 28, puolustajilla 43,5. Elikkä siinä on kyllä valtava ero ainakin siinä. Mutta sitten kun mennään tästä näin, niin vastaava maalivahdelle, koska maalivahdellekin tulee ihan tarkat lukemat joka paikkaan täällä. Tässä on merkkipailu Steve Mason, joka on ihan hullu. Sillä on HP-kokonaisuus 80. Ja noi kokonaisuus, mitä tuossa Quickillä ja Lundqvistillä näkyy, niin ne on niiden korttien kokonaisuuksia. Ne ei HP-kokonaisuuksia, mutta nuo HP-luokitukset on niitä itiään. Ja tässä Masonille noin 8889098990 on hajautettu 7779918080. Lisäksi pelisilmä on 73 ja Snipes 80. Siihen vaikuttaa vähän erilaiset jutut, mutta käytännössä se tarkoittaa sitä, että miten hyvin ottaa snaippeja. Ja tässä on vastaavat maalivahdeille. Eli sieltä huomataan, että korkeat vaikuttaa aika paljon. Sen jälkeen myös siellä nopeus ja sijoittuminen vaikuttaa sitten sen jälkeen seuraavaksi eniten. Ja maalivahdeille tämä on vähän yksinkertaisempi, koska niin no, maalivahdit, niin niillä on kaikki statsit on vähän enemmän tai vähemmän niin kuin sitä samaa tasoa suhteessa siihen, kuinka hyviä ne sitten onkaan, niin niillä ei oikeastaan voi kauhean hyvin tehdä eroa ihan tosta noin vaan. Mutta se, millä voi, niin on tämmöiset jutut. Lisäselityksiä kaavoihin. Pelaajan korkeus vaikuttaa lopulliseen HP-kokonaisuuteen. Seuraavan yhtälön tulos summataan ylhäällä olevan kaavan laskettuun kokonaisuuteen X. Ja tossa näkyy, että mikä on pituuskerroin tietylle pelipaikoille. Hyökkäillä yhden tuuman ero vastaa 0,2 eroa, puolustajilla melkein tuplasti eniten 0,35 eroa. Ja maalivahdelle ihan järkyttävästi kenttäpelaaja enemmän 0,75 per tuuma. Jotenka tästä huomaa, että pituus on otettu huomioon. Paino sen sijaan, niin siihen liittyy kaikenlaisia juttuja, mutta nykyisten teorioiden ja sitten myöskin fysikaalisten totuuksien mukaan painoa, niin jos se on vähemmän tai enemmän, niin se on oikeastaan plus miinus nolla enemmänkin, että se vaikuttaa vähän sillä suhteessa. Jotenka painoa nyt ei ole tässä. Sen vaikutus on paljon pienempi kuin esim. Pituuden. Jo sitten vielä, jos maalivahdin koppikäsi on oikea, hänet käsitetään 3 tuumaa pitemmäksi kuin todellisuudessa. Koska nää on siis luotu ykkösdivarin tasolle ja siellä kun on niitä snaippeja, niin kyllä se vaan, kun tässä on näitä bounteja ja vagereita pelannut, niin kyllä se vaan näiden snaippereiden maalimääriin vaikuttaa, että siellä on se raitin maalivahti. Korkeus ja kätisyys ovat myös sekin, HP-snipes-luokituksessa säännöt ovat samat kuin laskettaessa HP-kokonaisuutta, elikkä näin. Ja sitten vielä se, että no jos tästä lasketaan raaka kokonaisuus, eihän siitä nyt saada paljon vähempää kuin mitä niiden normikortit näyttää, jotenka siitä osin, että HP-luokitukset siirretään 0-100 alueelle käyttämällä alla olevaa yhtälöä. Elikkä siinä on 2,17 kerroin, millä se suurentaa niitä eroja, mitä normikorteilla on. Siis niin kuin normiominaisuuksissa, niin se suurentaa ne erot 2,17 kertaiseksi. Joten minkälaisia HP-kokonaisuuslukemia nämä sitten saa parhaimmillaan ja huonoimmillaan? Niin nykyiset ääriarvot näyttää tommosilta peruskortteille ja erikoiskortteille. Heikoimmat hyökkäät 2,3 kokonaisuudelta, heikoin pakki 2,5, heikoin maalivahti 9. Ja sitten parhaimmat peruskortit 85 Stamkos hyökkäistä, 79 Kiit pakeista, 82 Rinne maalivahdeista. Ja erikoiskorteista parhaimmat on 96. Niitä on hyökkäissä Toty Kopitar, pakeissa Flashback Bronger ja maalivahdeissa Toty Luongo. Joten semmoista sitten. Elikkä käytännössä tämä meinaa sitä, että tosta kun saadaan vähän parannellut kertoimet niin kuin yksittäiselle kokonaisuudelle ja sitten paremmat kertoimet myös yksittäisille statseille, se meinaa sitä, että mitä mä enää täällä teen. Koska mun työ on tehty. Oikeesti. Siis nyt on jotain ulkopuolisia lähteitä, missä saavuttaa jotain semmoista tietoa, mitä alun perin oli niin kuin
tarkoitus, että kaikki sen voi saavuttaa niin kuin ihan vaan silleen, että itse pystyy analysoimaan, mutta no, mitäs tässä, kun sen voi katsoa netistäkin? Tässähän meni oikeastaan 1,5 vuotta. Vähän reilut sille, että mitä mä lähdin tekemään näiden Hutin statsiasioiden suhteen, ja oikeastaan se on nyt saavutettu. Mutta sen kunniaksi, että tää on tää viimeinen video, niin tähän sitten kaivetaan jotain vähän vielä ekstriimin pää. Ja se ekstriimimpi juttu tässä nyt sitten on tää valikkokokonaisuus. Jotenka, jos tästä ottaa tän ekan pelaidian maalivahdeista, mitä ilmestyi tällä viikolla, missä on Rinne, Bishop, Neuwirth, Kreis, Karhunen ja Nedeljkovic. Korttiluokat sekaisin. Ja tää on järjestetty menukokonaisuuden suhteen. Mutta miten ihmeessä mä oon pystynyt saamaan valikkokokonaisuuteen desimaalin? No ees yhden, olisi voinut saada enemmänkin, mutta sit menee jo vähän liian arviointilukuihin. Miten ihmeessä siihen kokonaisuuteen, mikä on Hutin ulkopuolella, mä saan desimaalin? Eli sen takia, koska maalivahdille, puolustajille, hyökkäjille on nyt niin selkeästi eroteltu se, että miten niiden HP-reitingit määritellään, niin nyt tässä nämä pelipaikat erikseen. Ensinnäkin tässä maalivahdella näkyy tuo HP-kokonaisuus nyt maalivahdella. Rinne 88, Nedeljkovic 44 erikoiskortille siellä. Erot on semmoiset, että tuosta huomaa, että vaikka se menukokonaisuus on mitä on, niin järjestys nyt tässä kohtaa vielä pysyy. Mutta ei nyt siinä, kun kaikki maalivahdot otetaan jo lukuun. Mutta kyllähän toi hajauttaa. Hajauttaa aika reilusti. Mutta mitä mä tällä hain, niin tää oli vaan johdanto vielä, koska mä noin pakit näytän ja hyökkäät vasta kohta. Niin nyt sitten valikkokokonaisuus. Mikä se on? Miten se luku, mikä on Hutin ulkopuolella, mikä se luku, minkä mä näytin tuossa Suomen legenda-videossa? Mistä se määräytyy? Mistä se tulee? No, se tietysti määräytyy ensinnäkin noitten alakategorioiden sisäisistä kertoimista. Niistä laskettu luku vaikuttaa sen kokonaisuuden sisäisiin kertoimiin. Periaate siis tässä tapauksessa ihan sama kuin nyt tuolla HP-kokonaisuudella ja sitten niitä HP-reitingillä muuten. Ja vielä siihen päälle se saatu kokonaisuus kerrotaan jossain funktiossa, että se saadaan vaikuttamaan isommalla alueella. Elikkä valikkokokonaisuus toimii täysin samalla tavalla kuin HP-kokonaisuus. Mut luvut on siellä vähän erilaisia. Ja ne näyttää seuraavilta ensinnäkin maalivahdeille. Elikkä tässä on maalivahtien kokonaisuuden ulkopuolella, miten mä empiirisillä kokeilla määrittelin, että mitä ne oikein meinaa. Reflekseillä on noi kertoimet, kiekonhallilla noi, urheilullisuudella noi. Näytinkö mä näin jossain legendavideossa aikaisemmin? Joo. Koska ne on täysin oikeet, yhä siitäkin. Mä olin laskenut ne täysin oikein jo aikaisemmin. Mutta se mikä silloin oli pielessä oli tuo se kaava, että millä ne hajautetaan sille isommalle alueelle. Ja toi on nyt, oikeastaan sanoisin, että 100 miljoonaa kertaa tarkempi tuo nykyinen kaava. Nykyinen kulmakerroin ja sen vakiotermi. Mä saavutin ton tuloksen ton kulmakertoimen ja vakiotermin suhteen Excel-taulukon silmukointimenetelmän avulla, eli listasin vaan niin tuhottomasti eri ominaisuuksilla saatuja arvoja siitä, että kuinka paljon niitä piti nostaa tai vähentää, että saavutettiin joku tietty kokonaisuus siitä tasaluvusta, mikä oli niin pohjana sille, että paljonko se normikokonaisuus oli ilman niitä kertoimia. Ja sitä kautta se silmukoi lopulta hyvin tarkkoja arvoja tuonne Exceliin, ja siitä sai ihan täsmälleen suoran käyrän. Ja vielä korrelaatio kertoin, niin se on 1, niin sehän meinaa sitä, että sehän vastaa ihan täydellisesti totuutta siinä vaiheessa. Mutta se, mikä tässä ei ole tarkkaa sen sijaan, on nuo, että paljonko refleksit, kiekohallinta ja urheilullisuus vaikuttaa siihen. Ja tässä mä nyt oon listannut, että refleksit on noin 5,4, kiekohallinta 22,9 ja urheilullisuus 21,7, mutta ne on vielä epätarkkoja. Koska mä en vaan jaksa uskoa sitä tässä vaiheessa, että reflekseillä olisi niin kuin joku 0,4 tai 0,9 semmoinen desimaali, minkä verran ne vaikuttaisi kokonaisuuteen. Ei. Mä voin vielä ostaa sen, että se olisi puolikas prosentti. Mut en ehkä sitä, että se olisi joku
joku 0,4 tai 0,9. Voi olla kyllä niin. Kyllähän se tällä hetkellä näyttää siltä. Mutta mitäs tässä nyt sitten? Jotenka jos te vertaatte näitä noihin HP-luokituksiin, niin kummat on teidän mielestä semmoset validit? Koska valikokokonaisuus pystyy tämänkin osalta laskemaan, ihan niin kuin mä tässä näytin. Ihan tolle rinteelle saakka, 96,8. Totta kai, tällä voidaan mennä myös satasen yli, mutta siitä kohta lisää. Sen sijaan mitä muilla kenttäpelailla, niin maalivahdella ne kertoimet ei ole samat, Hutis ei lähellekään. Huttinen kertoimet on vaan niinku repästy jostain, ihan erillisinä, et ne ei vaikuta mitenkään niinku siihen, että mitä ne on alunperin ollut, koska Huttiin oli saatava 5 alakategoriaa, kun niitä alunperin oli vaan 3. Joten kertoimet sinänsäkin näytti aika eriäväiseltä siitä, ja ne näytti tommoselta. Ja nuohan nyt sitten, niin mikäs siinä sitten, koska nyt näin osin, niin noihan kaikki vaikuttaa 20% sen takia, koska tälle vuodelle tämä kokonaisuus on olevinaan keskiarvo noista 5. Mut sit ne hyökkääjät, mitkä mä oon myös näyttänyt aikaisemmassa videossa, siellä oli pieni kerroinvirhe siinä. Se ei ollut mikään niinku semmonen laskuvirhe, se oli vaan merkkausvirhe sitten myöhempiin tilastoihin, ja se oli tuossa pelisilmässä. Elikkä siellä oli aiemmin merkitty hyökkäystietoisuus 82, paineistokyky 17, mutta sehän olikin 80 ja 19. Ja kun tästä näkyy, niin muuten ne kertoimet on täysin samat Putin ulkopuolisen hyökkäin kokonaisuudelle. Kaava on taas muutettu, se on tarkempi, se on hyvin tarkka. Ja sen sijaan noi kertoimet sitten taas noitten ominaisuuksien sisällä, niin toi on se mitä EA ajattelee niinku hyökkäistä. Se, että puolustus vaikuttaa niin kuin melkein tuplaten sen, mitä laukominen. Näin EA ajattelee kokonaisuudesta hyökkääjälle. Joten kun tosta katsoo, niin noin ihan simppeleitä noin syyt, että miksi noin numerot on just tommosia. Luistelussa ne on kaikki jaettu 4 kunnolle läntätty 11 ja 1 otettiin pois tasapainosta. Laukomisessa lämäri on noin 1/3, eli 34%. Sitten päätettiin vaan, että ranelaukauksen tarkkuus olisi 40%, joten ranelaukauksen tarkkuus sai loput. Kiekon käsittelyssä toin käytännössä 1/9. Syöttäminen on 5 kertaa enemmän kuin toi harhauttaminen tai reaktiotaidot. Sitten otettiin se 1/9 siitä ja kiekonhallinnalle läntättiin se mitä jäi siitä. Fyysisyydessä huomataan, että taklaaminen ja voimakkuus on yhteensä 90% ja lopuille sitten heitettiin se mitä siitä jäi. Takaaminen 3/5, niin se on about 1/3. Pelisilmässä hyökkäystiedosuudelle tasaluku 80. Paineistokyvylle loput, mitä jäi siitä, kun kurinalaisuudesta vähennettiin sitten se 1% verran. Puolustuksessa päätettiin, että mailapuolustus olisi 25 ja laukausten blokkaus 5. Aloituksesta otettiin 1 pois ja puolustustiedosuudelle loput siitä. Aika simppeliä. Mutta miten tämä eroaa Hutista? Eroaa Hutista siten, että fyysisyyden, eli siis taklaamisella, on tasapaino vaikuttamassa siinä lisäkertoiminen, joka antaa luonnolliselle kertoimille lisäkertoimen 0,8. Mutta muuten Hutissa ne määritellään ihan täysin samoin kuin Hutin ulkopuolella, koska se oli vaan ohjelmoitu sinne valmiiksi, niin ei jaksanut muuttaa sitä, mitä sinä olisi ollut muuttamaan. Toihan se sitten on siinä. Joten se, mikä tässä on nyt sitten varsinaisesti uutta, on puolustajien kertoimien niin kuin näyttäminen ensimmäistä kertaa ikinä kansalle julkisesti kokonaisuudessaan. Ja nämä kertoimet, vaikka näitä ei ole millään tietokoneohjelmilla laskettu, niin nämä on äärettömän tarkkoja. Oikeastaan siis, en tiedä voisiko tuosta tarkempaa löytää, mutta siis todellakin puolustajille Hutin ulkopuolella valikossa valikokokonaisuudella on ihan erilainen kulmakerroin. Kun hyökkäillä se oli 1,8021, niin täällä se on 1,7729, eli sehän voi olla semmoisen 1,8022 tai sitten 1,773, mutta saas nähdä, kun oli se korrelaatiokerroin tasa 1, niin kyllä nyt tohon täytyy luottaa ennemmin. Ja täältä huomataan, että kaikki on 0,5% verran vaikuttavassa kokonaisuuteen. Ja täällähän on sitten näin, että puolustus ylivoimaisesti vaikuttaa eniten puolustajan kokonaisuuteen ja muut jää sitten johonkin 9-13. Ja luistelussa
taas vähän silleen sama juttu ja kiihtyvyys vaikuttaa vähemmän kuin nuo muut, sitten kunto on sama kerroin. Lämäri vaikuttaa selkeästi enemmän kuin rannenlaukauksia, siellä on tasaprosentteja silleen viiden välein vaan. Kiekon käsittelyssä on päätetty, että syöttäminen on 60 ja kiekonhallinta 25 ja sitten noille jäi lopuut ja harhauttaminen vaan 3%. Ja siihen vielä kerron 0,12 päälle, niin ei se kyllä paljon siihen kokonaisuuteen vaikuta. Pelisilmän ja fyysisyyden kertoimet on hyökkäillä ja puolustajilla täysin samat. Puolustajilla mailapuolustuksen päätettiin olevan se 20, puolustustiedollisuus on noin 2/3, laukaisten blokkaukselle pistettiin loput mitä jäi siitä kun aloituksen vielä, siitä otettiin se 1% pois. Joten näillä tiedoilla, niin verratkaa niitä sitten niihin HP-luokituksiin ja kokonaisuuksiin ja tehkää siitä sitten omat johtopäätökset. Vaikka puolustus nyt vaikuttaa täällä 43,5%, niin on se kyllä aika paljon loppujen lopuksi. Joten mennään noissa pelaajien näyttämisessä nyt sitten eteenpäin, just nimenomaan niihin puolustajiin. Ja näillä tiedoilla pystytään laskemaan tarkat menukokonaisuudet, aika tarkat, tosta noin vaan. Siellä oli siis Masin, Pietrangelos, Burton, Eriksson, Boril, muita kortteja, Pietrangelosta kaksi täysin samaa korttia. Peräjälkeen Vatanen on myös viikon joukkueessa, Nick Ledi tosin ei. Sitten nämä potkipakit, Untersander ja Dehner. Menu kokonaisuudet vastaa sieltä Masinin 95,0, Dehnerin 69,3. HP-kokonaisuudet, ei nekään mene oikein ristiin siellä. Parhain 81 Jake Masinilla. Tosin tuossa menu kokonaisuus ja HP-kokonaisuus, niiden kohdalla niin kuin ei ole paljon ristiriitaa, mutta loppujen lopuksi HUT-kokonaisuudella on, koska se on määritelty ihan eri tavalla. Se on niin raala tavalla määritelty, kun se ottaa vaan niiden viiden statsin keskiarvon. Niin kyllä siinä on, siis se on ihan älytöntä loppujen lopuksi, että kaikki luistelu, laukaminen, kädet, taklaaminen ja puolustus vaikuttaisi yhtä paljon, oli sitten kyse hyökkäästä tai puolustajasta, niin kuin kokonaisuuteen. Älytöntä toimintaa, näin tänä vuonna. Jotenka tästä osin sitten, niin otetaan kunnon mindblow, jos otetaan ruutuun ensimmäinen hyökkäjien dia. Eli mitä ihmettä? Hyökkäjältä tulee 4 diaa, eka Totvi-korteista, sitten Stanley Cup-kortit, sitten potkit, sitten MS tai flashbackit. Joten kun tässä nähdään, niin viikon joukkue, 97 kokonaisuus, Sidney Crosby, saa arvioidun menukokonaisuuden, 104,4. Miten? Miten ihmeessä? Isot tasoerot kyllä täälläkin, että nyt menee noin menukokonaisuudet itse asiassa vähän ristiin tuolla, mutta isot tasoerot täällä. HP-kokonaisuuksia, jotka alkaa vitosella ja kutosella. Oikeastaan sillä on vaan Panari, Niederreiter, Crosby. HP-kokonaisuus 3, Crosbylla se on aikas kova. On se Niederreiterillakin, mutta about siinä kun pääsee 8-5 yläpuolelle, niin siinä on kyllä ja kovia pelaajia tälle vuodelle. Ihan sama mikä on sitten se kokonaisuus, mitkä on statsit ja mikä on nimi, niin yli 8-5 kun pääsee, niin on siinä kyllä aika kovaa luokkaa, koska mikään peruskortti ei oikeastaan pääse siihen enää. Sitten kun toi Crosby on tossa nyt toi 104,4, niin todellakin, jos noilla statseilla mentäisiin ja pistettäisiin se siihen HUTin ulkopuoliset statsit, in-game statsit siihen kaavaan, niistä lasketaan se raakakokonaisuus, pistetään se siihen hyökkäin kaavaan 1,8021x-68,581. Niin se näyttää tuommoista lukemaa, pyöristettynä alaspäin kymmenyksien tarkkuudelle. Niin, miten? Miten, jos Crosbya menee muokkaamaan HUTin ulkopuolella, niin se ei saa korkeintaan sen 99? Siksi, koska kun tästä kaavasta ratkaistaan X siinä tilanteessa, kun tästä funktiosta tulee vastaukseksi tasan 99, eli Y on 99, niin missä vaiheessa siis kaikkien statsien pitäisi olla mitä tiettyä lukemaa, että kokonaisuus oliks jo valmiiksi 99 ja vastaus on 92,99, eli käytännössä 93 hyökkäillä, se on vähän enemmän pakeilla ja taitaa olla vähän enemmän meillä maalivahdeilla. Mutta näin on. Joten mitä tää merkitsee? Se merkitsee sitä, että tietyn alakategorian verran, kun boostaa ominaisuuksia siihen 93 asti hyökkäillä esimerkiksi, ja sitten siitä ylöspäin, niin se ei enää paljon vaikuta kokonaisuuteen. Itse asiassa ei ollenkaan. Se on kuin lukko, jonka yläpuolella alakategoria, sen arvo, mikä on siinä kertoimella laskettu, niin
se ei vaikuta siihen valikkokokonaisuuteen sitä parantavasti enää. Ja sehän on ollutkin ongelma tietyillä tämmöisillä yksipuolisilla pelaajilla, offensiivisilla pelaajilla, jolloin kaikki hyökkäystä sit on jo siellä 9-3 paremmalla puolella. Mutta sitten kun ne saa jonkun boosti ja menee muokkaasti kutin ulkopuolelle, niin se kokonaus ei nouse enää mihinkään, niin kuin jollain Erik Carsonilla tai Patrick Kaneilla. Koska niitä nousee niin kuin oikeasti vaan jonkun fyysisyyden arvot silloin. Ei muiden enää valikokokonaisuuden silmissä. Vaikka siellä nouseekin vaikka kaikki kädet, vaikka siitä 9-4-9-5. Ei se vaikuta. Tämän lukon takia kokonaisuus ei valikossa ylitä sitä 99. Mutta kun tässä on vaan se raakafunktio, niin sitä lukkoa ei oteta lukuun, ja se kokonaisuus pääsee nousemaan reilusti ylikin sen 100, niin kuin sen pitäisi tommosella Crosbyn statsilla, mitä sillä on. Ja tällä vaikutuksella on myös alaraja. Esimerkiksi mun tietääkseni, tästä ei nyt ole mitään tarkkoja lukuja, koska tää on tosi vaikea määrittää, mutta about 40, 41, 42 alapuolella ominaisuuksissa, niin nekään ei enää vaikuta, koska ne on liian huonoja sitten siihen valikokokonaisuuden silmissä. Eli se menee myös siihen suuntaan. Joten tässä siis luonnollisesti myös Stanley Cup-kortti dia, jossa Patrick Kane hoitaa menukokonaisuuden 102 ja Jamie Bennikin yli 99. Malkin hyvin lähellä sitä, Backstrom myös. Sen jälkeen tulee vähän rakoa. Heikoimpana Alan Quinn 76,1 ja HP-kokonaisuus 62. Elikkä erot on jälleen havaittavissa. Ja täältä huomataan, että no joo, kyllähän tossa esimerkiksi on pientä hajontaa menukokonaisuuden suhteen. Läärillä on vähän liian hyvät puolustustätsit näköjään, koska Niili saa paremman HP-kokonaisuuden kuin Läär. Sen lisäksi vaikka Backstrom ja Kesselin välissä on 5 pykälää menukokonaisuudessa, niin Kessel saa vain pykälän huonomman HP-kokonaisuuden. Suhteessa myös Malkinilla näyttää olevan aika hyvä HP-kokonaisuus siellä Bennin ja Backstromin välissä. Jotenka siitä sitten seuraavaan. Tässä on potkihyökkäjät. Nähän ei mitään kauhean ihmeellisiä ollut sitten loppujen lopuksi, koska parhaat menukokonaisuudet on jossain 87 Corey Conacherilla, mutta silti Patrick Laine saa sen parhaimman HP-kokonaisuuden 75, tosin vasta kuten näytettiin jo. Ja menukokonaisuus jatkuu sen 70,4 ja Branko Radivojevicin ja sitten HP-kokonaisuuteen 52. Nää on ihan sekaisin tässä vaan sen menukokonaisuuden suhteen. Ja viimeisenä merkkipaalu kautta FB-dia, jossa oli Ovechkin, Jager, Hossa, Lucic, Lupul ja Rickard Wallin. Ja täältäkin Wallin selkeästi heikoin. Lupul HP-kokonaisuus 85, sen yli kuitenkin heittää vielä Jager, Ovechkin. Myöskin yli 100 sen menukokonaisuuden, Jager 101, Ovechkin 103. Ja näin. Tässä siis käytännössä se pelaajisto sisältö, mikä tässä on. Vielä, jos pitäisi heittää hullu teoria, koska tämä viimeinen viikon joukkueen video on päätettävä johonkin teoriaan. Koska kaikki pohjautuu teorioihin. Mitään ei tiedetä varmasti, paitsi ne kertoimet, koska ne pystyy laskemaan niin tarkasti, koska Excel ja koska tietyt sovellukset, jotka pystyy myös laskemaan niitä ihan vaan niin kuin automaattisesti. Jotenka näin ollen. Muistatteko arkustangentti-teorian, jossa siis mitä parempi joku tietty ominaisuus oli, sitä vähemmän se loppujen lopuksi vaikutti itse gameplayissä, niin kuin suhteessa pykälinä, kun hypätään seuraavasta ominaisuuspykälästä seuraavaa ylöspäin. Niin, nyt tässä pitää ottaa huomioon se, että jos otetaan kaikki tässä pelissä oletuskokoonpanoissa olleet pelaajat, jotka pelasivat NHL-runkosarjassa kaudella 2014-15. Pistettäisiin niiden kokonaisuuksista frekvenssit ja siitä tuommoinen graafinen taulukko, missä ne frekvenssit on noita pisteitä. Sieltä lähtee aina kokonaisuuden 66 Liam O'Brienista, 96 Sidney Crosbyin. Ja tuossa välissä 80 tietämillä on aika paljon pelaajia samassa kokonaisuudessa. Siitä vähemmäksi kun mennään, niin määrätkin alkaa vähenee, ja siitä paremmaksi kun mennään, niin sama juttu tapahtuu. Mikä tässä siis muodostuu? No, jotkut vois sanoa, että no, tuohan on normaali jakauman tiheysfunktio. Voihan se, normaali jakauma, siltähän tuo näyttää. Mutta mitä jos se olisi joku analyyttinen funktio? Niin miltä se silloin näyttäisi?
No, sehän olisi semmonen kuin n jaettuna x toiseen plus 1, joka näyttää kuvaajassa tommoselta. Eiks näytä aika vastaavalta? Varsinkin jos siellä laittaa nyt tähän, nyt on tää graafinen kuva ja nyt on vähän pielessä noiden mittasuhteiden suhteen, mutta se näyttää samalta, jos siellä laittaa vaikka kertoimen 3. Ihan sama mikä toi n olisi, se voisi olla mikä tahansa. No, varmaan jos EA:n tapauksessa on, mitä mä uskon, että tää on mennyt, koska tää on teoria, niin siinä on varmaan kokonaisluku. Käytetään nyt 3. Se voisi olla, että se on varmaan paljon enemmän ja sitten se on varmaan vähän muokattu tuo funktio muutenkin. Mutta pistetään siihen 3 ja se näyttää tommoselta. Okei, sitten se hullu juttu. Muistatteko se arkustangenttiteoria? Arvaatteko se, että mikä on tämän funktion integraali? Aivan. Se on arkustangenttifunktio. Pau! Huhhuh, teorioille katetta kyllä nyt lähti. Nyt lähti liikkeelle, kyllä arkustangenttiteoria confirmed tästä. Nonni. Siis kai te tajuatte, että tässä pelissä on pakko olla ihan lukemattomia integraaleja, siis ihan sama mikä on, koska siis niitä on vaan pakko olla. No jotkut teistä, mistä mä puhun. Integraali on derivoinnin käänteisoperaatio, no niin, se varmaan siitä. Nyt oli ultimaaliset teoriat. Mitäs tähän loppuhöpinöihin kaivais, koska se on nyt siinä. Okei, ensinnäkin se. Bounty kautta Wager-sarjan toinen tuotantokausi on päättynyt. Toisella tuotantokaudella mä pelasin yhteensä 15 ottelua. Ekalla tuotantokaudella ehdin pelaa 10, nyt 15. Tällä tuotantokaudella tuli paljon enemmän Wagereita loppujen lopuksi pelattua. En kerro kuinka paljon loppujen lopuksi, mutta ne siis osat siihen 26 saakka, niin ne on ulkona kesäkuun toisen viikon, tai siis kesäkuun toiselle viikolle mennessä. Ne tulee siinä järjestyksessä, kun missä ne on pelattu. Elikkä tässä menee sitten näin. Nyt kun nämä viikon joukkuevideot putoaa laskuista, niin videotarjonta luonnollisesti tulee vähenemään 3,5 viikossa. Elikkä käytännössä nyt kun tässä on tämä vappu tietysti, niin se menee toukokuun alkua, jotenka toukokuun aikana kanavan ohjelmistossa tulee olemaan oikeastaan vaan teambuildejä, joita tulee se muutama. Sitten näitä bountyja bagereita, joita tulee aika paljon. Ja sitten niiden lisäksi vain 2 muuta videota, jotka tulevat olemaan Elite Cupin playoffsit sekä tietysti MM-kisavideo alustavana, sama juttu kuin viime vuotena. Ja siinä oikeastaan se, mitä kesällä tulee tapahtuu, ei mitään hajua. Mä oikeastaan huvittaisi pelaa jotain muuta peliä, mutta ei mitään uutta peliä tietystikään, vaan jotain vanhaa peliä. Miksei vaikka vois mennä PS2-soille? Aivan, NR-klassikon täysistuntyö, ainakin yksi, kyllä mä ainakin yhden jakson tehdä. Mutta entäs sitten jotain vielä ihan muuta peliä, mitä voi pelaa vaan ihan niinku tosta noin vaan. Kun tarvii se editoida tyyliin. Koska nyt vähän laiskottaa tällä hetkellä tää homma. En tiedä NHL 17 kaan. Mitäköhän siinä pitäisi tehdä? Eli kesäksi en voi luvata mitään muita kuin legendavideoita, ainakin yhden NR-klassikon täysistunnon ja kasan giveawayta. Käytännössä toimin koko tiimi. Se varmaan tulee lähteä tuossa kesäkuun loppupuolella. Siinä vaiheessa, kun mä oon pelannut sitä tarpeeksi vielä Bounty kautta Vagereita sen 3. tuotantokauden siinä. Ja sitten se onkin siinä ja sitten vaan jätkät poistoon. Jotenka vielä näin uutisen muodossa. Muistakaa äänestää NHL:n 17 kansikuva äänestyksessä, jossa siis valittiin nyt tälle vuodelle, että yksi edustaja per yksi World Cup of Hockey 2016 in Toronto. Yksi pelaaja jostain niistä 8 joukkueesta kerrallaan. Siinä on se 8. Siinä on eka kierros käynnissä. Äänestäkää Twitterissä. Pistämällä hashtag 17 se pelaaja, jonka te haluatte siihen kanteen. Muistakaa, siellä on yksi suomalainen ehdolla, Alexander Barkov. Siis, jotenka voitte äänestää sitä, jos te vaan twiittaatte Twitterissä vaan hashtag NHL17 Barkov, ja sehän riittää. Muistakaa NHL17, en tiedä, onko sillä väliä, onko se iso vai pienen. Mutta se oli oikeastaan siinä. Jotenka näin ollen, näiden tietojen siivittämänä, näiden tietojen viittomana, annan teille täydet valtuudet soveltaa sitä, koska nyt koittaa viikon joukkuevideoiden eläkeikä. Se on päätty. Se on päätetty. Näkemiin tältä erää ja pysykää aina kriittisinä tämän pelin ominaisuuksien suhteen. Oli se sitten hutti. Oli se sitten valikos. Myös varmaan monet teistä osaa arvioida niitä vaikka GM-modessa. Entäs BioPron kehitysjutut? Entä EASL-pelaajaluokat? Aivan.
Statseja tästä pelistä kyllä löytyy. Ne ei lopu millään, mutta nämä videot loppu kuitenkin. Valitettavaa. Mutta mulle tietää lisää aikaa ja vapaata aikaa kattoo vähän MM-kisoja. Muistakaa, älkää myykö Movembereitanne vielä, vaan odottakaa, jos ne saisivat Stanley Cup-kortteja tai sitten MM-kisoista, jos ne lähti MM-kisoihin. Siis jos niiden kausi on päättynyt, niin myykää ne Movemberit, mutta muuten, aivan, MM-kisoista on luvassa kasapäin International Player of the Game-kortteja. Oikeastaan melkein kenelle tahansa. Joistakin maista, niin tietyt pelaajat voi saada se automaattisesti, koska niiltä mailta ei ole muita pelaajia hutissa. Tämä mielessä pitäen. Näkemiin tältä erää.